kyllä on sisilisko! Se on sisilisko, se meni mun reppuun! Se meni mun reppuun, se sisilisko! Älä kulta! No niin, rakastu ulos! Saatanan saa! Rakastuuko sä pikkasen mun kiinni, vien sun pikkasen ulos? No et ilmeisesti tuu! Rakas, me siellä mun arvan päälle. Roma! Sä oot itse ihan sairaan nätti. Noni, mene rakas siihen. Sisuita tuokka! Tuossa on joku, en tiedä mikä. Mene kultakarko. Mä lähden Suomeen. Mä lähden Suomeen.